Aikaavaruusvlogi osa 1. Energisoiva smoothie ja kuplien puhkeaminen. Osa 1. Smoothie. Todin, tervetuloa taas tänne Vespan terveyskokkikouluun. Miksi tätä voi sanoa? Terveyskouluun. Okei, en mä tiedä. Tehdään tämmönen kiva smoothie. Mulla on tässä nyt tosi helpot ainekset. Mansikkahedelmäsmoothia, komennon pakaste mansikoita. Katsi, tsekata aina, että onko torjunta-aineet joukossa. Muuten suoritellaan, että ne pitäisi niinku keittää. Smoothie hedelmäsekoitus. Kaksi kolmasosaa näitä. Tehdään taas osaa roksikaa. Tonne vaan. Osa 2. Avaruuskadetti esittäytyy. Katsotaan miltä se maistuu mustan teen kanssa, missä on vähän minttuflavori. Joo, tässä on tämmönen vähän, miksi tämä nyt sanoisi, sorbettimainen vai mikä se sana on? Mitä mieltä mun hiuksista? Ihanasti kihartuu tuosta tuolta takaa. Joo. Tässä maistuu kyllä se mango ja papaja ehkä enimmäkseen tällä hetkellä. Vähän tulee sitä mansikkaflavoria. Nyt mun kämppä on ihan siisti. Toi lehti nyt on tossa, mutta tää muuten mä oon pyyhkinyt pölyt ja imuroinut kaikkea. Siivonut koko kämppä. Pessi vähän pyykkii, tuo nyt rippuu jotain vaatteet vielä. Täällä on vieläkin tää yksi pino. Ja mitä sieltä voi aina valita parhaat ja pestä. Tälleen niin kuin näkyy, tää kaappitasokin on nyt ihan puhdas, ei oo mitään kirjekoria tai sieltä muuta. Tää nyt on vielä pizzalaatikoit, kun ne kuuluu mun teemaan. Ja täällä on tälleen näin. Täällä on ihanaa suitsuketta löytyy, voi pistää palamaan. Sitten löytyy nää systeemit niin kuin ennenkin. Vähän paremmassa järjestyksessä kaikki täällä. Ja tää pöytä on nyt täällä ja tälleen näin. Siinä on tosta pientä pinttymää, se nyt ei haittaa. Osa 3. Tai siis nyt alkaa se itse avaruuskadettiosuus. Mennään vähän diibeille linjoille. Sitten mulla nyt sattuu olla tässä yksi kirja, mitä mä käytin. Ei, laittomuuksia on tällaista teknologiaa, ei tiedä mitä siellä on tässä huoneessa. Samalla pyyhkiä. Kaikki ei tiedä, mikä kirja tää on. Kirjojen kirja, 3011 edition, maaversio. Eli tää on niinku sit, tää enkukset, tästä saa jotain selko, koska 3011 niinku silloin asutaan jo toisella planeetalla, tai ainakin mä asuin silloin. Niin täällä on sit infoa. Täällä on kaikki protokollat, miten kulu toimii avaruudessa. Mä voin täältä näyttää. Kysytään nyt joku kysymys. Tää toimii silleen. Okei, mä kysyn, mitä katsojat... mä haluan täällä jotain infoa katsojille yleisesti, jotain elämänohjeita. Mikä olisi teidän päivän teema, kun te katsotte tätä videoa? Niin katsotaan täältä on protokolla siihen. Nääh, nyt se jäpä teilasit. Protokollia pitää noudattaa. But the Matrix has been weakened. Okei, eli tää ihan nyt ei toimi teille tää protokolla välttämättä, koska meillä tää vielä vaikka vuotta 2017. Matrix on tässä vaiheessa vähän heikonnettu religious. Freedom has become religious righteousness, bordering on religious intolerance. Individual freedom has all both vanished and individual responsibility has disappeared. Okei, eli tää nyt vastasi siihen, että mä nyt laatikoin teidät kaikki samaan porukkaan ja teillä on omat uskonnot ja järjestelmät toimia. Joo, eli siinä on sitten, mitä muuten, individual. Eli tää teidän päivän teema on individual responsibility. Teillä on oma vastuu teidän elämästä, te ette voi kysyä muilta kysymyksiä. Jokainen on ihminen itselleen. Jokainen tekee omat päätökset. This is the new philosophy that imagines itself to be... Harkeen mä en nyt jaksa lukea. Tossa oli noi protokollat, eli
tai just se, mitä nyt mennään vuodessa 2011, niin no siellä se nyt on aika basic informaatioa. Siellä on teologia ja kaikki muut on kehittynyt, muuttunut ihan täysin, mutta tuossa on toi juttu, toi... mä katsoin nyt tuosta kirjojen kirjat, toi on toi Edition, toi on versio 2. Toihan muuttuu, iän muoto muokkautuu. Yhdessä vaiheessa se oli niinku iPadi, nyt se on kirja, ja se käy semmoista evoluutioa, että se saattaa välillä olla joku Shakespearen kirja. Nyt se on tämmönen kirjojen kirja, mä vähän tuunasin samalla tätä, että tää näyttää kivemmalta, koska tää tykkää aina, että tähän elostetaan jotain, pistää jotain tarroja tai muuta. On se sitten mikä versio tahansa, mutta nyt tää edustaa semmoista kirjaa kuin Complete Conversations with God, Neil Donald Walshin kirja. Tää nyt edustaa sitä, mutta tää on tää kirjojen kirja. Mulla on nyt julkaisemat se avaruuskadetti juttu. Mä nyt menin vähän noille leveleille, annoin teille semmoista avaruusinformaatiota tästä nytten. Että jokainen päättää omaan elämän protokollat ja asiat. Mä en voi teitä hirveästi vielä tässä vaiheessa neuvoa niin kuin kollektiivina. Koska jokaisella on omat. Mutta hei, maistellaan smoothie lisää. Mun pitää nyt laittaa joku hashtag tähän. Mä en ole vielä keksinyt tämä mun avaruushahmolle nimeä. Se on tämmönen skifi. Mun pitäisi julkaista se mun avaruusseikkailuvideo, missä näytetään sitä, kun mä kävin avaruudessa ja tulin tulevaisuudesta tänne ja muuta. Mä eli vaihdan tämän normaali Vespan kanssa niin kuin paikkaa ja teen blogeja, koska se helpottaa, että me saadaan enemmän blogeja ja videoita esille, kuin Vespa on niin laiska. Että jos meitä on kaksi, toinen on se tulevaisuudesta. Ja niin kuin voi panostaa siihen. Sitten mä oon ehkä täällä kuukauden pari hengaamassa, tekemässä lisää näitä videoja Vespan kanavalle Vespana, koska mä oon se Vespan tulevaisuusversio. No sitten mä menen taas sinne mun avaruusalukseen ja hengaan. Kiertelen vähän Gliese 581G:llä, Marsissa, Siriuksessa, mihin mä haluankaan mennä. Seikkaile siellä ehkä joku parin kuukauden projekti tuo sieltä avaruuskiviä. Käyn kauppaa avaruuskrediteillä, aika dialysoin siellä. Sitten taas tuun tänne kolmantena versiona tekee tätä juttua. Eli nyt kun on normivespa, sitten on tämä tulevaisuusvespa. Sitten mä voin vetää vaikka itteni neljänä viitänä tänne, jos mä käytän siihen niin kuin mun energian. Eli mä voin vetää itteni myös tähän samaan aikaan, että meitä olisi niin kuin 5 kloonia. Mutta se on yksi, mikä on mennyt tulevaisuuteen. Sitten se on sieltä kuluttanut aikaa sille, että se on tullut tänne takaisin. Sitten mä oon tässä vaikka tunnin tämän juttuja. Noin, mä teen tunnin juttuja. Sitten mä menen taas ajas taaksepäin ja teen taas tunnin juttuja, niin me ollaan samassa tunnissa ja meitä on 2. Se voi tehdä vaikka 5 kertaa, mutta se kuluttaa sitä aikaa yhtä paljon, että mä joudun, että on 5 kloonia, mitkä tekee juttuja tässä, niin se kuluttaa multa 5 tuntia aikaa, kun mä joudun aina se tunnin päästä tulla taaksepäin tälleen. Ja sitten se vaikuttaa taas, että se voi tulla aika repeämiä ja muuta, jos mä vaikutan omaan itseni toimintaan. Että se pitää balansoida ja aikadialaattori pitää olla kunnossa, että se voi välillä luoda siihen bugeja. Koska silloin mä muokkaan sitä todellisuutta. Tämä nyt menee aika deepiksi filosofiaksi, mutta me eletään vielä semmoista aikaa, että me ollaan rajoitetussa vapaudessa. Meillä on rajoitettu vapaus toimia, koska meillä on niin helvetin suuret energiat tehdä pahaa, että me ei vielä niinku, jos me käytettäisiin aikakoneita ja muuta, niin se olisi vähän huono juttu. Plus, että tässä on vähän muitakin energioita kuin meidän niinku ihmisenergiat. Dimensions in Time, muuten vitu hyvä. Vitu hyvä CD, ikuinen ajaton CD, toimii aina erilainen joka kuuntelukerralla, vitun hyvä CD. Hemisynk, hyvät aivotaajuudet tässä ja muuta. En ole hirveästi vielä kuunnellut, pitäisi kuunnella enemmän, paranee ajan myötä, vähän niin kuin vanha viini. Niin mitä mä olin seittämässä, niin jo tässä on ne levelit ja muut nyt päällä, me eletään nyt sitä aikaa, että meille tulee se kupliva vaihe on tullut. Te huomaatte sitten, kun se tulee, mitä mä tarkoitan. Kun se kupleva vaihe on menty eteenpäin, se prosessi on käyty, se on alkunut jo. Te olette ehkä sitten semmoisia pientä aaltoja huomannut teidän elämässä, ehkä mielilat vaihtelulla ja muuta. Mielilat vaihtuneet, kuplevasta vaiheesta, kun päästään yli, niin se kaikki helpottaa. Nyt on alkanut helpottaa. Monilla oli viime vuosi rankka. Tämä on tämä yksi aalto, mikä menee tässä. On erilaisia aaltoja. Mä en ollut siellä aikaisemmissa aalloissa, mulla on vielä ollut sitä vaikea sen takia, koska mä oon vähän jäljessä nyt siinä. Mun aaltoluokan porukat tulee tässä aallossa ja niitä on aika helvetisti, niitä on aika paljon.
Ne osa tuntee toisensa joidenkin yhteyksien kautta, mutta tarkoitus on nyt lähentyä keskenään tässä. Me tiedetään, että me ollaan samaa avaruusteemaa. Että jos teillä on avaruuspukuja päällä ja tykkäätte kivistä ja tälleen, niin te olette luultavasti samaa teemaa. Kuulutte tähän aaltoon. Ja tota, niin kuin mullakin on näitä kaikki kiviä täällä ja täällä on mun tota avaruusasema viritettynä. Tämmöstä kaikkea. Niin, katsotaan miten tää aalto menee. Mä vielä itekään tiedä, koska, tai siis Vespan nykyversio. Tulevaisuudessahan mä oon käynyt sen vaiheen jo läpi. Mut nyt mä joudun käymään sitä vähän niinku uudestaan, kun mä oon tullut tänä aikaan. Täällä ei vielä avaruuskreditit käy, vankoini on vielä kesken. Donald Trumpista tuli just pressa. Täällä on vähän niinku asiat niinku... Asiat niinku vähän vielä jäljessä siihen versioon, missä mä oon niinku tulevaisuudessa. Nää, järjestelmässä on pienitasoinen aikapuki. Ääni tulee jäljessä. Äänidialoottori on selvästi avioittunut. Asiat niinku vähän vielä jäljessä siihen versioon, missä mä oon niinku tulevaisuudessa. Mutta tota joo, niin. Mulla on se avaruusvideo, minkä mä kuvasin täällä aikaisemmin, mitä ei voitu julkistaa vielä. Mä kuvasin sen vuonna 2016 vuoden puolella. Aika paljon ennen kuin vielä oli valmistunut, että Trumpi tulee pressaksi. Siinä kerrotaan, että Trumpista tulee pressa ja se vaikuttaa tiettyä asioihin ja muuta. Se oli eka kertaa, kun mä tulin tähän aikaan. Mun pitäisi keksiä joku, tähän joku nimi, avaruuskadetti tai Neo tai... En mä tiedä, pitäisi keksiä täällä persoonalla joku nimi, koska tätä ei voida... Tää pitäisi niinku ehkä erottaa sit nykyajan Vespasta. Tai niinku me ollaan sama ihminen, mutta koska mulla on se tulevaisuuden informaatio, niin se on vähän eri niinku... Siis sama nimi, sama henkilö kuitenkin. Onhan mä ollut Vesa aina lapsesta asti. Et tälleen. Ja miten tää informaatio sit ottaa, että onks tää skifipeli vai onks tää aito juttu vai onks tää kanavoituu tietoa vai onks tää jotain sit väliltä vai muuta, niin jokainen saa itse päättää. Mä en väitettäis mitään, vaan mä vaan kerron asioita, ottakaa se informaatio vastaan sillä tavalla, kun te otatte. Ja tota, nauttikaa elämästä, ja niin kuin kirjojen kirjassa sanottiin, jokainen on vastuus omasta elämästään. Jos haluatte, että mä julkaisen sen avaruuskadettivideon, mä kuitenkin julkaisen joka tapauksessa jossain vaiheessa sen, niin tota, siinä vähän perehdytään enemmän, mikä tää mun avaruusprojekti on, ja mitä tulevaisuudessa, minkä takia, mitä se mun seikkailulla tapahtuu, ja... Siihen liittyy semmoinen hiilaminen aina, koska mä tiedän, että varsinkin toi viime vuosi 2016 oli rankka, tää vuosi 2017, niin tähän kuuluu ne hiilavat vaiheet, että ne kuplat puhkee, että päästään niin kuin eteenpäin sitten kuplivasta vaiheesta siihen seuraavaan vaiheeseen, mistä mä en voi vielä kertoa mitään, mutta jokainen luo oman todellisuutensa. Ja niin tota, siihen kuuluu semmoiset hiilavat jutut siihen avaruusseikkailuvideosarjaan, mitä mä en vieläkään julkaissut, ja mähän jouduin vähän puvustaa itteni tänne, kun mä tulin. Mä joutuisin vähän ottaa sas maaleheistä juttu. Mä en voinut ottaa kaikki mun skifi-laitteen mukaan muuta. Mä joutuisin ottaa retroa. Tää aikadialaattori. Mä julkaisin sit se videossa. Tää näette, mikä se aikadialaattori on. Ja kaikenlaista vanhaa teknologiaa. Mä en nyt tällä videolla käyttänyt nyt mitään, koska... Mä haluan katsoa, että ihmiset on valmiit silleen, että mä julkaisen sen jutskan. Se on siis hauska skifi-projekti. Niin tota, sit on nyt kaksi jaksoa kuvattu aluksesta ja nestolta ja kaikkea tällaista näin. Niin tota, tää menee aika pitkäksi tää video, mutta tää samalla on avaruusvlogi. Avaruusvlogi, okei. Okay. Se on se teema, avaruusvlogi, sieltä tuli. Joo. Niin tota. Niin, mun pitäisi julkaista se video ja se tulee sieltä sitten, mut mä odotan sitä oikeet hetki oikeet aikaa. Jos tää video kerää paljon tykkäyksiä, jakoja, tällaista, ehkä se niinku varmistaa, että on oikea vaihe pistää homma eteenpäin. Koska ihmiset on vielä unessa, ne ei ole vielä herännyt tähän todellisuuteen. Tähän, koska meillä on se kupla vielä tässä. Kupla, mikä suojaa meitä siitä. Me ollaan haettu niinku maadottua ja olla tietyssä laatikossa, koska... Ihmiset on tottunut rutiineihin ja ole tietysti kaavassa. Ne ei huomaa, että niiden vuodet luuppaa kokea samalla tavalla, päivät luuppaa samalla tavalla. Ja ne ei pysty uuteen. Ne kokee turvaa siinä, kun ne tekee niitä vanhoja asioita.
Mut ne ei tajua sitä suurta energiaa, positiivista energiaa, sitä rakkautta, mikä on siinä. Siinä toisessa, kun se kupla puhkee. Ja se vaatii sen hyväksymisen ja sen rakkauden energiaa, koska muuten se voisi mennä aika huonoksi. Niin sanotusti, jos katsotaan dualismia, mutta... Joo. Meditoikaa, syökää terveellisesti. Jos käytätte huumeita, käyttäkää oikeat huumeita, selvittäkää mitkä on teille hyviä. Jos jotkulla on teillä laskut, huonoja oloja, älä käyttäkö niitä huumeita. Hankkikaa parempia huumeita. Mä puhun rehellisesti suoraan ihmisille. Tiedätte kyllä mistä puhun. Joidenkin mielestä LSD ehkä on syvää lempeä, ei tule laskuja. Essot tietysti määrin, kerran kuukaudessa, 2 kertaa kuukaudessa ehkä olisi hyvä. Pirje ei ole niin hyvä, jotkut ehkä tykkää siitä, jos se toimii, niin jees. Mutta sitäkään ei saa liikaa käyttää, että se aiheuttaa downfallia. Ja oikeaan rakkauteen ei kuulu downfallia oikeastaan. Jos katsotaan dualismia pitempää aikaa, niin voi olla jossain hetkessä, että sit joudut ottaa damagea jostain hyvästäkin. Mutta se kuuluu tähän kuplaan, missä me nyt ollaan. Se on vanha ajattelumaailma, mikä tulee puhkemaan. Koska sit jos sä vedät kuplaan yin-yangiksi, niin se kyllä puhkee. Jos sä taivutat sen sivulta tai toiset sivulta, käännät se itteensä ja sit vedät sieltä keskeltä se läpi se putki, mikä on puoliksi toiselta puolelle valkoinen, puoliksi puolelle musta. Se kupla kyllä puhkee. Sitten mennään siihen kolmanteen, neljänteen siis, no viidenteenkin tavallaan johtuu, mitä mittaa sitä energiaa, mutta se, että kaikki ei ole sitä, miltä näyttää. Mä tekis mieli sanoa paljon juttuja teille. Kaikki ei ole sitä, miltä näyttää. Ja mä nyt odotan sitä vaihetta. Ehkä mä nyt eka kertaa voin tässä sanoa sitä UFO-akademia-vaihetta. Mikä on semmoinen ihmisten skifikoulu. Semmoinen, sanotaan skifikouluksi, koska tää ei niinku aita mitään efektejä vielä. Se on semmoista niinku itsensä työstämistä. Toiseen käydä vähän läpi toisia tasoja ehkä ja työstetään itseä, pidetään hauskaa yhdessä, meditoidaan, kuunnellaan hyvää musiikkia, seikkaillaan, käydään bongan sufoja, käytetään teknologiaa, pelataan yhdessä. Se on musta niinku hyvä ajanviettoa, kerätään sinne tiimit, mitkä on kiinnostuneita näistä vähän niinku, ei semmoista perus duuniutskista muista, vaan vähän niinku haluaa pitää hauskaa ja tälleen. Ja yhdessä syö jotain hyvää, mä voin tehdä smoothieita meille, mä voin tehdä mitä tahansa juttuja. Sitten katsotaan yhdessä joku budjetti sille, koska nyt kun ollaan tässä kuplassa, niin tää on se vanha, mistä mä nautin silloin sen rahakupla myös. Että vaikka mä kävin siellä pohjalla, mä olukkaan pohjalla ei ole paljon rahaa. Sitten kun sitä alkoi tulee paljon, niin se nosti myös mut pintaa uusille. Mä tajusin, että on paljon materiaalisia tasoja olemassa myös. Että on paljon teknologiaa ja tämmöistä. Mä tykkään teknologiasta, mä tykkään hienoista mukavista vaatteista, mä tykkään myös simppeleistä vaatteista, niin kuin tää. Mä tykkään koruista, kaikista jutuista. Tämmönen, tää on aika healing. Tää on paras jos on liikaa kaikkea, niin pitää tietää, miten ne toimii, koska yhdessä ne tavallaan kumoo toisensa. Mut tässä näkyy vähän tommonen avaruus. Tää on livenä paljon siistimpi. Mustakin viimeisessä näkyy toi avaruus. Tää poistaa kaikkia pahoja energioita. Toimii. Joo, naisten iskentä. Se on vielä se teema, mitä Vespa käy tässä ajassa läpi. Sitä itsevarmuutta, se tarkoittaa sitä, että se saa kenet tahansa baarista, jos se haluaa. Sanotaan nyt 90% varmuudella. Ja silleen, että se on tyytyväinen aina ja sitten se juttelee kaikille ja tykkää jakaa sitä hyvää energiaa eteenpäin. Naisten iskeminen ihan tyhmä termi, että tiedätte sen isketään naisiin, tai niin kuin englanniksi, hitting woman. Niin se on aika kivikautinen termi, että myös nämä sanat vaikuttaa siis tähän on monia eri tasoja. Ja fiiliksiin, että käytetään oikein sanoin. Viettäleminen, eli niin sanottu lumoaminen. Ja erilaisia teemoja toimii. Kyllähän Vespa nämä tasot tietää. Hän työstää vielä itseään, hän on vielä nuori, hänen puberitytetti on hyvin jäljessä. Ottakaa haltuun naiset, ottakaa haltuun. Ja mä vaadin, haluaisin jonkinlaista ryhmittymää nytten, kerätä samanlaisia ihmisiä kasaan, että päästään sitten näissä jutuissa eteenpäin. Et
onhan tuo Kalvi Riikoset ja kaikki, mutta Kalvi on aika vanha äijä jo, ja kuitenkin eri puolilla Suomea, niin eletään tätä kuplaa, katsotaan mitä tämän kuplan kautta onnistuu, ei käytetä teleportteja, ei käytetä aikadialaatioa ja muuta, se nykyajan Vespa, se tarttisi vähän niin kuin seuraa porukkaa, ja se aika unirytmit on ollut vitu sekaisin, ja nyt se on saanut just korjattu unirytmejä, niin teidän pitää ymmärtää, että Vespalla on semmoinen erilainen aalto, se nousee ja laskee näin, ja se saattaa unirytmi mennä silleen, että se herää apot silloin, kun te olette menossa nukkumaan. Tai silleen, että jos te menette kymmeneltä nukkuun, niin Vespa herää 8 aikaa iloa. Se vasta rupeaa heräilemaan siinä vaiheessa vähän uninä, te olette vähän uninä, sitten te olette menossa niin kuin näin, niin Vespa on menossa näin. Niin silloin se ei ole kauhean sosiaalinen, ja sitten yöllä ei voi tehdä juttuja, yöllä ei voi oikein kuulla videoita kämpässä, yöllä ei voi tehdä smoothie, kun smoothie-kone pitää niin kovaa ääntä, yöllä ei voi siivota. Yöllä voi ehkä lähteä lenkillä, mutta sitkin on vaikea, kun on pimeätä ja muuta, se vaikuttaa mielialaa. Tämmöistä näin, niin koitetaan nyt aktivoituu ja tämä nykyajan Vespa alkaa treenaamaan. Pitäisi tulostaa tosta. Pitäisi tulostaa treeniaikataulut ja kehityskaaviot tosta, että päästään siihen tikkiin kuntoon, missä vuoden 2011 Vespa on. Mutta joo. Tää alkaa jotenkin yhdistyä. Mä huomaan, että tässä on tää... Osa 4. Avaruuskadetti Vespa syventyy enemmän avaruusfilosofiaan sekä siihen, mitä ovat kuplat. Mitä tarkoittaa kupla? Koska maapallohan on yksi kupla. Maapallo on yksi kupla. Siis tää yksi maapallo, missä me ollaan. You know? Se on se yksi kupla. Mutta se ei ole puhkeamassa välttämättä, se niinku fyysisesti, se ei räjähdä tai mitään. Mutta siihen on tulossa sellainen mielenkiintoinen conjunction. Sillä lähdet vähän niinku, meekö sä täällä vai meekö sä täällä, kummassa meet, vaihteleks sä niitä, yhdistäks sä näitä tänne, missä meet. Niin se on se juttu, sulla on oma todellisuutesi. Action, no exchange, action. Jep. Pientä korjattavaa vielä on. Juuno, tiedätte mistä mä puhun. Mutta hei, palataan tulevilla videoilla. Avaruuskadetti, Vespa kuittaa, sign out. Avaruuslogi. Osa 1. Out. Tämä meni niin pitkäksi, että mun on pakko lopettaa, mun tekisi mielikuvata vieläkin ja näyttää noi leveliklasit ja muut. Mutta pistäkää high five, pistäkää kommenttia, pistäkää jakoa, tykkäyksiä, kaikkea. Kertokaa, että haluatte sen avaruusseikkailuvideon, mikä on se, missä näkyy, kun mä oon siellä vittu spaceshipissä vittu heilumassa. Mä oon siellä vittu avaruudessa oikeesti hengaamassa, katsomassa, seikkailemassa, siellä tulee kaikenlaisia juttuja. Sitten mä tuun tänne, mä näytän teknologiaa teille. Retroa, mut kuitenkin teknologia, mikä toimii, pystyy varppaamaan ajassa kaikkea, mä en oo pystynyt vielä hirveesti näyttää sitä. Mä haluaisin näyttää nämä kaikki teille, mä haluaisin oikeesti näyttää nämä kaikki teille, mut se vaatii sen, että te ootte oikeesti itse kiinnostuneita.